mä oon niin kuin miettinyt omia lapsiani siinä, että minkälaisena niin kuin ihmisenä ja isänä ja niin kuin tyyppinä ne haluaa mut muistaa. Että se mun, niin kuin, mitä mä jätän tänne, se fiilis on se, että iska oli läsnä, leikkisä, hassutteleva, luotettava, turvallinen ja rakas. Mm. Ja ne on niin kuin ehkä se tärkein asia omassa elämässä, mitä haluaa tänne jättää. Mm. Ja se on niin kuin varmasti tässä myöhemmällä ikä, että nuorena se oli se, että Hollywood tähti sitä, tätä ja tota. Mä menen sinne, teen kaikki ja lähden vaikka bootsit jalassa, niin ihan hölmöjä homma. Kyllä mä haluan jättää jotain oikeaa tänne. Mm. Ja se oikea on se sydämen fiilis mun lapsiin ja mun läheisiin ja niin ihmisiin, ketkä on seurannut.